nyt mennään vessaan. Nyt mä hyppään. Ei, kun nyt! Noniin, avataan portti. Pollet vapaa! Noniin, nyt mä sotken. Minkä mä sotken ekana? No, ei väliä. Kukaan ei huomannut mitään. Seuraavaksi mennään tekemään vähän hommia. Riimutkin lensi! Sitten mennään. Hajo! Hajo! Ruokaa. Oikeestikö täällä on ruokaa? Mun on pakko ottaa. Mä en jaksa enempää. Ai. Miksi täällä on sotkettu? Mun pitää siivota. No mä hyppään. Ei sattunut. Tuossa on tikkaat. Noniin. Portti ei aukee. Maitoa. Miten sä possia sä teet? Siellä ei saa edes olla. Tää on aika mukavaa. Kiitos kun katsoit videon ja heippa. Moikka!